Miltä sinne näyttää, että onko nämä isän opetukset intohimosta kantautunut tuonne jälkipolville saakka? No ei. Muutti nimittäin takaisin mun nurkkiin tässä ihan vastikään. Kun kato, eros tästä naisesta, joka ei kuitenkaan nyt sitten ollut sen äiti. No entäs se tytär sitten? No, ei sillä koskaan oikein ole asunto ollutkaan. Se on hieno homma. Niin, että näiden kahden kohdalla voi kyllä sanoa, että tasan on käynyt liika kilolahjat, ainakin mehun suhteen. Kiitos Seppo tosi paljon haastattelusta, siitä tuli ihan mielettömän hieno. Hyvä. Ja hei, hyvää jatkoa sulle. No, nähdään sitten joskus. Et voi olla tosissas. Mies, tehdäänkö täällä jotain mainosta vai mikä tää on? Ei kun meikäläistä tehtiin intohimon pomo. Oho! Joo, tää on aika hullun mylly, että mustaherukkamehu. Ai Onni on täällä. Enpä oo tullut ajatelleeksi. Mitä sä ottaisit? Jotain purtavaa. Tossa on karvaleipiä. Ai ei olekaan enää, ne taisi syödä ne kaikki. Mä katon tuolta takahuoneesta. Tällaisia löytyy. Se itki vähän. No niinhän ne pikkuvauvat joskus teki. Terve! Oi, Onnikin on täällä. Hei! Hei, löytyykö sulta suklaarasioita? Löytyy. Tässä on tämmöstä kiivaa. Toi on oikein hyvä. Riittääks toi? Joo, siinä on 6 kiloa. Sofia soitti ja pyysi käymään. Oikein pyys. No sen tytön asiat alkaa sitten olla taskaa. Toivotaan. No? Kerros nyt, miten sen telkkarihaastattelun kanssa kävi. No se meni hyvin, se oli hyvä. Juttelin vaan niitä näitä. Jännittikö? Ehkäpä. Ja tuumin, että laitan putiikin kiinni ja lähden viettämään vähän huonoja kokemuksia. Ajattelin yllättää Karin ja Elinan. Saavat nähdä, mihin pappa pystyy. No pappas kuule nauhoitus päälle, että sitten Onnikin näkee, kun Onni vähän kasvaa. Joo, ettes yhtään häpeä. Moi! Nukkuuks Onni? Joo. Tuliko se yhtään äitiä ikävä? Ei sen ehtinyt tulla, kun meillä oli täällä niin paljon mustaherukkamehua. Ihana. Kiitos tosi paljon. Kuka on kaupalla? Taskaa tuloa ei voi estää! Miksi? Mä ajateltiin, minä ajattelin, että vietettäisiin tänään perheilta. Oho. Juu, tilattais pulloa ja katsottaisiin makuuhuoneeseen. Miten olis? Mulla olisi kyllä tässä vähän muuta menoa. Eikä ole. Toi kuulostaa tosi hyvältä. Eiks vaan, Kari? Mulla olisi pieni litku teille. Pyydettäisikö Oonakin tänne? No, okei. Tällä hetkellä mulla on tämmöstä Oriania. Tän on kirjoittanut Masamune Shirou. Minkälainen se on? Tosi outo. Koska se on niin hieno. Tässä on taikuutta ja hiukkasfysiikkaa ja metafysiikkaa ja no kaikkea. No eihän tommosesta tavallinen ihminen ymmärrä taskaa. No nää kaikki on selitetty marginaaleissa. Ai no ehkä sitä sit oppii jotain. No kyllä mä oon ainakin oppinut. Eikö sä nykynuoret ole kyllä mahtavia? Joo, sitten kun vielä ymmärtäis mitä ne näyttää. Mut isä, sä oot ollut tosi ihana. Et voi olla tosissas. Totta, mä en tajua, miten me oltais Onninkaan pärjätty ilman sua. Mä taas en tajua, miten mä olisin pärkännyt ilman Ismoa. Hyvin sulla menee, kun oot kysyt tommonen julkkis. Ei, mä pyrin olemaan vaan hyvä ja mahdollisimman hyvä perheenjäsen teille. Mun on kyllä pakko myöntää, että mua vähän pelottiin, miten sä selviit tästä sun äkillisestä julkisuudesta. No, romantiikka Seppo pärjää aina. No äläs nyt. Ei kun romantiikka Seppo kuulostaa niin jotenkin kivalta. No voi saakeli! Pentele! Taskaa. Mä en kestä. Miksi me ei ollut kaupalla? Oisin päässyt telkkariin. Mä oon Niisa. Etkä kertonut mulle mitään. Niin, oli vähän muuta ajateltu. Enhän mä nyt tosissani. Jatketaan kihlajaisyllätyksiä ja ehkä ollaan katsottu toi Sepon osuus. Ihanaa. Omia intohimoja. Hyvät tisleet tulee ensimmäisenä mieleen. Niin, sulla oli se antiikkiliike silloin aikoinaan. Anteeksi. Voi. Onpas siis söpö. Mutta onks tää sun ainut vai onks sulla enemmänkin näitä lapsenlapsia? Ismolla
on kans tytär. Se on Rölli. Joo. Kukas pikkumies se täällä on? Kari. Tää on mun tyttären. Okei. No miltä se nyt näyttää sitten, että onko nämä isän opetukset intohimosta kantautuneet ihan tuonne jälkipolvillekin? No, enpä oo tullut ajatelleeksi. Molemmat lapset nimittäin muutti takaisin Puustiselle. Vastikään, kun tää mun poika erosi, joka nyt ei kuitenkaan ollut se sen huonoja kokemuksia. Parempaa. Just joo, no entäs tytär sitten? No eihän sillä koskaan oikein ollutkaan. Karvanen se on. Että kyllä niiden kahden kohdalla voidaan sanoa, että tasan on käynyt rahan suhteen. Se on. Ei niiden pitänyt kuvata tätä ollenkaan. Oot sä hullu? Ehkäpä. Tää on jo aika kova hymyillä. Voi kauheeta. Miten Seppo meni tommosia puhumaan? Joo, eipä tainnut ihan tajuta, että missä mennään. No tulipahan ainakin ilmasta mainosaikaa kaupalle. Hei, Pavio sitä ääntä. Joo, se sanoi kaiken oleellisen. Pane nyt sitä ääntä siihen. Meni jo. Että Onnikin joutui telkkariin. Mä oon Niisa.